neljä keskeistä tavoitetta, mitä meillä on tällä hetkellä vireillä. On mielenkiintoista, kun vantaalaiset äänestää hyvin usein eduskuntaa espoolaisia. No ilman muuta kannattaa vantaalaiset äänestää, kun he tuntevat alueensa paremmin. Niin Vantaa tarvitsee nyt enemmän edustajia sen takia, että me saadaan myöskin meidän omat tavoitteet helpommin läpi. Nämä meille tärkeät raide- ja tieliikennehankkeet, niin erityisesti tämä lentokenttäalue myöskin, niin nämä vaatii lisää niin kuin rahoitusta. No Vantaahan on Suomen nopeiten kasvava kaupunki. Me, jotka asutaan täällä, me tiedetään se, me tunnetaan se joka päivä. Vantaa myös hyvin edelläkävijä esimerkiksi yhdenvertaisuudessa, syrjinnän ehkäisyssä. Ja ne on asioita, mihin pitäisi valtakunnallisesti puuttua. Äänestäkää nyt vantaalaiset vantaalaisia!